Niin, no mä veikkaan, että tippuu ihan törkeen kovaa. Ollaan Lauri ja Anni Vuohensilta ja me tehdään YouTube-videoita. Meillä on kanavia, meillä on Hydraulic Press Channel, se on se missä murskataan aina vaan kaikkea joka lauantai. Ja sit meillä on Beyond the Press Channel, mikä on tommonen vähän niinku myytinmurtajat henkinen, mutta vielä vähemmän järkeä. Ja sit meillä on vielä yksi kanava, Anni Vuohensilta, se on mun blogikanava. No mehän ollaan tultu tänään testaan uusi Boom-laite. Ja mä oon odottanut tätä päivää erittäin hartaasti. Ollaan aina tykätty käydä huvipuistossa. Kyllä me ollaan varmaan Särkänniemessä. Kyllä me kerran kesässä ollaan kerran käyty. kesässä vähintään käydään. Ja sitten me aina haetaan aina sellaisia hurjia laitteita. Joo. Et vaikka ulkomaillakin mennään huvipuistoon, niin siihen hurjimpaan laitteeseen pitää päästä. Mä veikkaan, että me kyllä tykätään Boomista. Se pitää olla, että vaikka se on hurja, niin mä en tykkää semmoista heiluu ja hakkaa hirveästi. Täällä on sellaista smoothia menoa. Mä veikkaan, että tämmönen uusi laite voi olla aika smoothi. Smoothi, mutta vauhdikas. Joo, ja toi näyttää aika kivalta. Joo. Hei, mennään testaan. Mulla on sellainen odottavan hyvä tunnelma. Mä luulen, että hurjin kohta on toi ensimmäinen ylösmeno. Ajattelen, että se on jotenkin päräyttänyt, kun tippuu alas. Mitkä maisemat! Vähän sika kiva, kun tää pyörii. Se lähtii vähän tasaantua. Mä veikkaan, että tää tippuu ihan törkeen kovaa alas. Mun mielestä oli yllättävän kiva. Mä aluksi ajattelin, että toi pyöriminen on vähän sellaista erikoisuuden tavoittelua, mutta siinä näkyy tosi kivasti niin kaikki maisemat. Joo, toi oli tosi hieno, että järvi näkyy tuolta ja kaupunki näkyy. Ja mä sanoin, että hurjin on se ensimmäinen ylösmeno, niin itse asiassa hurjin oli se, kun se tuli ensimmäisen kerran alas. Mähän sanoin. No sä olit oikeassa jo. Joo. Mä sanon, että mun mielestä tää kilpailee, sillä se haluaa mennä näsinneulaan ylös, eikö se mennä hissillä. Niin tästä kuitenkin näkee koko kaupunki. Niin no, joo. Et voi mennä vaan tähän. Niinpä. Joo, siis mä otin itse asiassa 2 kierrosta. Ja mun mielestä toi on tosi hyvä. Mä tykkäsin vaan. Toi on todella hyvä. Joo, tosi miellyttävää, kuitenkin aika vauhdikas. Niin hienot näköalat. Joo, hienot näköalat, vauhdikas. Ja sit siinä tulee monta sellaista huippukohtaa, et se ei oo sellainen kerrasta ohi. Mä antaisin 5/5. Joo, täydet pisteet. Täydet pisteet. Ja me haastetaan Suomen toiseksi paras YouTube-kanava Pommijätkät kokeileen tätä. Joo, tää sopii pommijätkille erittäin Joo. hyvin. No niin. Apua, oikeesti tätä mä vihaan eniten elämässä, kun tää putoaa alas.